Tervetuloa siis tähän paneeliin. Tänään Safer Globin ja eurooppalaisen Suomen keskusteluissa Euroopan laajentumisesta me järjestämme asiantuntijapaneelin, joissa meillä tänään on vieraana Timo Miettinen Helsingin yliopistosta, Tyyne Karjalainen Ulkopoliittisesta instituutista ja Heli Hyypiä ulkoministeriöstä. Minä olen Tanja Tamminen, olen Safer Globin hallituksen puheenjohtaja ja olemme täällä keskustelemassa siis EUn laajentumisesta. Suuria kysymyksiä tämän hetken ulkopoliittisella agendalla, minne EU on laajentumassa ja kuinka nopeasti. Ja ehkä aloittaisin tämän meidän keskustelun tuolta toiselta puolen pöytää ja kysyisin ulkoministeriön edustajalta tässä paneelissa. Heli, kerrotko vähän ensinnä, niin kuin missä yksikössä olet töissä ja miksi tämä EUn laajentuminen on juuri nyt sinulla työn alla ja missä nyt oikeastaan mennään teidän niin kuin, ulkoministeriössä teidän niin kuin työsarallanne justiin valmistelemassa varmasti tätä Euroopan neuvoston kokousta joulukuulle. Kiitos Tanja ja kiitos kutsusta paneeliin. Ja tosiaan toimin laajentumispolitiikasta ja Länsi-Balkanin maista ulkoministeriössä vastaavana virkamiehenä ulkoministeriön Eurooppa-osastolla ja meillä ulkoministeriö kansallisesti vastaa laajentumispolitiikasta ja laajentumispolitiikan valmistelusta, Suomen näkemyksistä siihen. Ja nyt on kiireinen aika, vuoden kiireisin aika normaalistikin laajentumisasioita hoitaville, koska aina syksyllä komissio antaa tämän laajentumispaketin, jossa arvioidaan kaikkia EU-hun hakevien maiden edistystä tässä laajentumistiellä. Ja nyt tänä vuonna tietysti on erityisen mielenkiintoinen ja kiireinen vuosi, koska ensi kertaa Ukraina ja Moldova ja Georgia ovat nyt osa tätä laajentumispakettia. Ja tosiaan käsittely etenee nyt niin, kun tämä paketti julkaistiin 8.11., niin EUn jäsenmaat muodostavat nyt sitten omat kantansa tähän pakettiin ja siinä esitettyihin suosituksiin ja ne sitten viimeistellään joulukuussa neuvostoissa, ensin ministerien välisessä yleisten asioiden neuvostossa ja sitten Eurooppa-neuvostossa päämiesten kesken. On mielenkiintoinen aika seurata laajentumispolitiikkaa, että kysymys, niin kuin tuossa sinun alustuksessa kävit läpi, niin on palannut EUn agendan keskiöön Venäjän hyökkäyssodan myötä ja laajentuminen etenee nyt taas nopeammin ja tarve on kova, geopoliittinen tarve laajentumisen edistämiselle ja niin kuin sitä kautta Euroopan vakauden lisäämiselle. Niin paljon tärkeitä päätöksiä on siis edessä ja näitä nyt kaikissa jäsenmaissa mukaan lukien Suomessa sitten valmistellaan tässä juuri tällä hetkellä. Kiitos. Sitten vieressäsi Tyyne, sinä taas teet tutkimusta näistä asioista tuolla ulkopoliittisella instituutilla. Kerrotko vähän juuri, että miten sun tutkimukset nyt tähän laajentumiskeskusteluun liittyvät tällä hetkellä? Tässä voin samalla mainostaa, että sinulta on tullut tällainen EU Enlargement in Wartime Europe Working Paper juuri UPin julkaisuissa, niin jos kerrot vähän omasta tutkimuksestasi ja miten se tähän liittyy. Kiitos. Ehkä mä voin jatkaa tuosta, minkä nostit jo hyvin esiin, toi geopoliittinen käänne EU-laajentumispolitiikassa. Mitä se oikeastaan merkitsee? Siitä mä tuossa paperissakin aloitan. Väitän, että siihen liittyy toisaalta tämmöinen havahtuminen siihen, että EUn turvallisuuspoliittisia tavoitteita ei voi saavuttaa Euroopassa ilman laajentumista, eli tämmöinen tulkinnan muuttuminen sodan myötä. Sitten toisaalta kyse on Venäjä-politiikasta, siitä, että monet EU-maat ovat aiemmin priorisoineet Venäjä-suhteita ja huomioidakseen Venäjän intressejä täällä yhteisessä naapurustossa eivät sitten ole halunneet edistää erityisesti näiden itäisten naapureisten EU-jäsenyyttä. Sitten taas toisaalta kyse on vastauksesta sotaan.
jollain tavalla, kutsun sitä tuossa paperissa tämmöiseksi low hanging fruit. Euroopan unionia kritisoidaan aina siitä, että se ei reagoi tarpeeksi voimakkaasti kriisi- ja konfliktitilanteisiin, niin jollain tavalla tämä laajentumispolitiikan uudelleen käynnistäminen ja jäsenyyden tarjoaminen Ukrainalle oli myös tämmöinen tapa muodostaa tehokas ja uskottava vastaus Venäjän hyökkäyssotaan. Sitten samaan aikaan laajentuminen ei ole kuitenkaan pelkkää geopolitiikkaa. Laajentumisessa on kyse myös valtiorakenteiden kehittämisestä näissä hakijamaissa. Ja se on tietysti yksi keskeinen syy sille, minkä takia laajentuminen ei ole onnistunut edellisen 10 vuoden aikana. Eli hakijamaat myöskään eivät ole täyttäneet näitä jäsenyyskriteerejä. Tässä on niin näillä hakijamailla tietysti kuin myös Euroopan unionilla tehtävää siinä, että paremmin tuetaan demokraattista kehitystä, oikeusvaltioperiaatteen toteutumista, kitketään korruptiota, koska ilman, että tämmöiset ehdot täyttyvät unionin jäseneksi ei voi tulla. No sitten kolmantena kyse on tietysti EUn sisäisestä prosessista siitä, minkälainen unioni me halutaan, että me ollaan 10 vuoden päästä. Eli tähän kasvamiseen on valmistauduttava. Mä tuossa paperissa esitän sitten 3 skenaariota Euroopan unionin laajentumiselle. Väitän, että jos unioni jatkaa viimeisen 10 vuoden linjaa, eli viivyttelee laajentumisen kanssa tai ei onnistu laajentumaan, niin yksinkertaisesti naapuruston maiden into tavoitella jäsenyyttä voi lopahtaa, koska yksinkertaisesti poliittisten toimijoiden täällä hakijamaissa on vaikeaa perustella kalliita ja työläitä reformeja, jos se jäsenyysperspektiivi ei ole uskottava. Mitä tästä sitten seuraa? Se voi tietysti johtaa siihen, että demokratian sijaan toisenlaiset kehityskulut vahvistuvat tällä naapurustossa, kun tämä EU-porkkana ei ole näiden reformien kannustimena. Sitten toisaalta nostan esiin sellaisen skenaarion, joka ei oikeasti ole ehkä kauhean todennäköinen, että unioniin tulisi maita, jotka eivät ole tehneet riittäviä reformeja ja niiden maiden kautta sitten esimerkiksi korruption takia tai muiden hauraiden valtiorakenteiden takia pääsi sitten tällaisia esimerkiksi Venäjän vaikutuspyrkimyksiä hankaloittamaan EU-päätöksentekoa. Tai tulisi muita ongelmia, kuten vaikkapa se, että jos rikollisuuteen ei uusissa jäsenmaissa pystyttäisi tehokkaasti tarttumaan, niin se voisi tietysti tarjota tämmöisen niin kuin alustan rikollisuuden kasvulle myös Euroopan unionissa. Mutta uskon, että näihin reformeihin kyllä suhtaudutaan erittäin vakavasti ja kriteereistä ei jousteta tulevienkaan jäsenmaiden kohdalla. Kolmas skenaario on sitten tietysti se, että unioni laajentuu onnistuneesti, että laajeneminen edistää rauhaa ja vakautta Euroopan unionissa, Euroopassa laajemmin, että laajentuminen edistää myös demokratiakehitystä Euroopassa. Ja väitän, että tällainen skenaario edellyttää sitä, että me kehitämme tätä laajentumispolitiikkaa, tulemme tehokkaammaksi siinä valtiorakenteiden kehittämisen tukemisessa, pystymme vastaamaan myös niihin konflikteihin ja kriiseihin, turvallisuustekijöihin, jotka hankaloittaa reformeja naapurustossa. Ja tietysti kaikista keskeisimmin tuemme tätä Ukrainan käymää puolustussotaa tällä hetkellä, koska sodan lopputulos on aika keskeinen myös meidän laajentumisen onnistumisen kannalta. Miltä nämä kaikki asiat kuulostaa, Timo Miettinen, sinusta, koska sä olet pitkään tutkinut Euroopan unionia, seurannut laajentumiskeskustelua dosenttina ja tutkijana Helsingin yliopistossa. Mitä tämä syksy on sun mieleen tuonut? No ensinnäkin täytyy sanoa, kun me oltiin Tyynen kanssa toissapäivänä A-studiossa ja Marja Sannikka aloitti tämän haastattelun, että Timo Miettinen, tunnet laajentumisen kuin omat taskusi, niin muu tuli kyllä mieleen, että jos on joku asia, mitä mä en tunne, niin se on nimenomaan mun omat taskut, koska pienten lasten isänä, niin ne on aina täynnä ikään kuin parittomia hanskoja ja kaikenlaisia muita roskia. Mutta kyllä mä nyt sanotaan, että se mun perspektiivi tähän kysymykseen on tämmöinen generalistin perspektiivi, eli mä seuraan yleisesti EU-politiikkaa, niin kuin eurooppalaisen poliittisen ympäristön kehitystä ja varmaan sellainen yleinen trendi, joka tässä sunkin hyvässä alustuksessa tuli esiin, on se, että ehkä meillä on Suomessakin usein sen tyyppinen käsitys EUsta, että EU on ne Brysselin instituutioita ja se valta on jotenkin siellä, mutta nyt kun me katsotaan tätä dynamiikkaa, millä tämä koko prosessi tällä hetkellä etenee ja on aikaisemmin edentynyt, niin kyllä se jäsenmaiden rooli on siinä niin kuin äärimmäisen keskeinen, että mitä jäsenmaissa ajatellaan näistä asioista, minkä tyyppisiä niin kuin kahdenvälisiä kiistoja heillä on, mutta myöskin, että
minkä tyyppisiin asioihin sitten tämä laajentumiskysymys saatetaan koplata. Et nythän puhutaan vaikka Unkarin kohdalla, odotetaan, että hyväksyykö he Ukrainan tämän tietyn niin kuin vähemmistölain, koska siellä on niin kuin tietty intressi omaa kielivähemmistöään kohtaan. Ja niin kuin siinä mielessä tämä laajentumiskeskustelu on minusta hyvä esimerkki siitä yleisestä niin kuin EU-politiikan ympäristöstä, jossa me musta ollaan, että ymmärtääksemme sitä, että mitkä on ne voimat, jotka vie eteenpäin EU-politiikkaa, niin meidän pitää aika paljon ymmärtää sitä, että miten eri maissa nähdään eurooppalainen yhteistyö, minkä tyyppisiin kysymyksiin se kytkeytyy, minkä tyyppisiä näkemyksiä on. Ja ehkä jos ajatellaan vielä niin kuin laajemminkin tätä viimeistä vuosikymmentä, niin kyllähän meillä on niin kuin isoja uudistustarpeita esimerkiksi talouspolitiikassa, muuttoliikkeiden hallinnassa, budjetissa, niin monet näistä on sellaisia, jotka sitten edellyttää kuitenkin yksimielistä päätöksentekoa ja siinä mielessä se yhdenkin maan rooli voi olla tässä ratkaiseva. Ja siksipä yksi keskustelu, jota tässäkin seuraa, on sitten tämän niin kuin laajentumis- ja reformikeskustelun, jota maissa, näissä jäsenhakijamaissa käydään, niin sen ohella myös se, että minkä tyyppisiä uudistuksia EUlta itseltään sitten mahdollisesti vaaditaan, jos se meinaa kasvaa 35 tai 6 maan yhteisöksi. Aivan, mutta puhutaanpa ensin todella tästä, mitä sanoit, että meidän täytyy ymmärtää näitä jäsenmaita ja prosesseja, mitä jokaisessa jäsenmaassa nyt käydään läpi näiden päätösten valmisteluksi. Niin ehkä Heli, voisit avata meille vähän, että miten sitä laajentumispäätöksiä oikeasti valmistellaan, minkälainen se EU-järjestelmä on sieltä sisältäpäin katsottuna, että kun se todella ei ole, niin kuin Timo sanoi, että siellä Brysselissä ei ne päätökset ihan vaan pullahda ulos, vaan niitä valmistellaan täällä pääkaupungeissa, eikö vaan? No kyllä, ja siis laajentumispolitiikka perustuu toki, niin kuin Tyyne jo mainitsi, niin uudistuksille, jotka tapahtuu siellä hakijamaissa, ja se on moniulotteinen politiikka ja prosessi, minkä kautta EU-jäseneksi tullaan. Siihen kuuluu näiden Kööpenhaminan kriteerien täyttäminen, monipuoliset oikeusvaltio-uudistukset, niiden lisäksi tämmöinen taloudellinen valmistautuminen unioniin ja sisämarkkinoiden tavallaan paineeseen valmistautuminen näissä hakijamaissa ja perusoikeuksia koskevat muutokset ja niin edelleen. Että kyse on siis pitkästä prosessista, jonka joka vaiheessa tavallaan kun maa siinä etenee, niin aina jäsenmaat sitten neuvostossa tekevät sen päätöksen, että komission ehdotuksen pohjalta, että nyt ollaan valmiita liikkumaan siihen seuraavaan askeleen. Ja tämä on niin kuin muotoutunut se prosessi sellaiseksi just sen takia, että saadaan entistä vahvempi unioni aina laajentumisten myötä ja uusia jäseniä, jotka on valmiita unioniin tulemaan. Ja tällaisena se prosessi jatkuu niin kuin varmasti tulevaisuudessakin ja se on Suomenkin intressi, että se säilyy omiin ansioihin perustuvana ja näihin tiettyihin meritteihin perustuvana. Ja nyt sitten, kun ollaan uuden tilanteen edessä ja laajentuminen on siirtynyt vähän niin kuin uuteen vaiheeseen, on geopoliittinen tarve edetä nopeasti ja nähdään, että laajentuminen vahvistaa unionia ja vakauttaa Eurooppaa tässä nykytilanteessa, niin sitten tulee keskusteluun näitä eri malleja, puhutaan asteittaisesta lähentymisestä esimerkiksi, joka tarkoittaa sitä, että jo tässä neuvottelujen aikana nämä EUn hakijamaat sekä Länsi-Balkan, Ukraina, Moldova, Georgia voisi lähentyä askel askeleelta unioniin jo neuvottelujen kuluessa. Ja tällaisia malleja, ne on jo osa laajentumispolitiikan tällaista työvälineistöä, mutta niitä nyt aletaan määrittelemään tarkemmin, että mitä se tarkoittaa. Se voi olla tiiviimpää esimerkiksi ulko- ja turvallisuuspolitiikan yhteistyötä, joka on nyt hyvin tarpeellista, mutta sitten myös eri muilla keskeisillä sektoreilla, infrastruktuuri, tällainen resilienssiin liittyvät kysymykset, energiaturvallisuuteen ja niin edespäin. No toi on hyvä pointti ja ehkä jatketaan tästä
ensin, ennen kuin siirrytään sitten loppuvaiheessa paneelin puhumaan näistä hakijamailta vaadituista uudistuksista, mutta toi, mikä Heli nostit esiin nyt viimeisenä juuri se, että puhutaan myös siitä, että EU voisi tarjota ehkä näille hakijamaille tulevaisuudessa vähän enemmän jo hakuvaiheessa kuin mitä esimerkiksi 20 vuotta prosessissa olleille Länsi-Balkanin maille on sinänsä tarjottu, tai onko se jotain uutta vai onko sitä jo tarjottu, ehkä tämäkin kysymyksenä tässä teille, että mitä voisi tehdä, koska Tyyne, sä nostit tuossa esiin sen, että jos hakijamaiden kansalaiset ei koe tätä uskottavana tai eivät näe sitä tulevaisuutta kunnolla, niin sieltä voi lähteä se motivaatio. Että onko tässäkin jotain, mikä voisi tarjota tällaista motivoivaa prosessia enemmänkin kuin odotteluprosessia. Et ehkä Tyyne ensin sinä. Kiitos. Joo, tämä aloite tai useat aloitteet, useat pohdinnat siitä, mitä tämmöinen asteittainen jäsenyys voisi tarkoittaa. Käsittääkseni näihin suhtaudutaan näissä hakijamaissa aika varautuneesti, ainakin se on ollut oma käsitykseni, kun olen keskustellut hakijamaiden edustajien kanssa, koska pelätään, että tämä asteittaisuus johtaa jonkinlaiseen B- tai C-luokan jäsenyyteen. Pelätään, että se on jotain sen kaltaista kuin Macronin tämä alulle panema eurooppalainen poliittinen yhteisö, European Political Community, mutta sitten taas kun luen tutkijoiden tekemiä suunnitelmia siitä, tai tämmöisiä ehdotelmia siitä, mitä tämä asteittainen jäsenyys voisi olla, niin nehän on hyvin erilaisia. Niissä ei ole tarkoitus ehdottaa mitään B- tai C-luokan jäsenyyttä, vaan juuri kuten Heli kuvasi, niin tämmöistä palkintoja matkan varrella lähestymistapaa, jonka taas itse ajattelen, että siinä voisi kyllä olla paljon hyviäkin elementtejä, jos tätä jäsenyysprosessia ja nimenomaan niitä kalliita ja hankalia reformeita voitaisiin jollain tavalla aktiivisemmin tukea. Ei pelkästään sillä lopussa odottavalla palkinnolla, vaan jo matkan varrella. Nämä ideathan on esimerkiksi sen kaltaisia, kuten että nämä hakijamaat voisi saada jonkun roolin päätöksentekopöydissä, esimerkiksi tarkkailijajäseninä tai jopa saisivat mahdollisuuden osallistua määräenemmistöpäätöksiin. Jossain esimerkiksi sellaisissa kysymyksissä tai sellaisilla politiikan alueilla, jossa ne ovat jo tehneet vaadittavat reformit. Toisaalta voisiko olla mahdollista päästä osalliseksi joihinkin integraation osa-alueisiin, esimerkiksi vaikka energia-alueella tai energiapolitiikassa tai vaikkapa turvallisuuspolitiikassa, kun sen kohdalla nyt tehdään jo paljon yhteistyötä vaikka Ukrainan kanssa. Tämän kaltaisia nämä ehdotukset on. No entä Timo, näetkö sä tässä jotain hyötyä tällaisessa asteittaisessa liikkumisessa? No kyllä jos ajatellaan vaikka nyt Ukrainan esimerkkiä ja sitä tosiasiaa, että EU valmistautuu tällä hetkellä rahoittamaan merkittävällä tavalla Ukrainan jälleenrakennusta, niin on totta kai järkevää, että EU vaatii vastineeksi tietynlaisia reformeja siitä, jotka ohjaa siihen suuntaan, jotka ohjaa julkista rahankäyttöä niin kuin vastuulliseen ja läpinäkyvään suuntaan. Ja siinä on semmoinen niin kuin, ikään kuin vastin, niin kuin, miten nyt sanoisin, tämmöinen trade-off-tyyppinen tilanne, että saadaan vastineeksi puolin ja toisin jotain, niin mustakin mä oon ollut huomaavina, niin että tämän tyyppinen puhe ja ajattelutapa on selkeästi lisääntynyt Euroopassa. Ja Ukrainan kohdallahan tässä on jo oikeastaan monta esimerkkiä tällaisesta asteittaisesta lähestymistavasta, että nyt meillä on tämä tullivapaus ukrainalaisille tuotteille. Meillä on käytännössä niin kuin vapaaseen liikkuvuuteen rinnastuva järjestelmä. Meillä on yhteistyötä energiasektorilla ja niin kuin on varmasti niin, että niin kuin tämän tyyppiset yhteistyön muodot on sitten omiaan ensinnäkin auttamaan Ukrainaa taloudellisesti tai osa Ukrainan taloudellista apua, mutta myös sitten tavallaan tapa saada näitä reformeja menemään eteenpäin. Ja tietysti pitää muistaa, että meillä on EU:n sisälläkin nyt tällä hetkellä erilaisia niin kuin asteittaisia järjestelmiä, vaikka euroalue yhtenä esimerkkinä, missä osa maista on vielä ikään kuin odotushuoneessa tämän emun kolmannen pilarin suhteen, eli euron käyttöönoton suhteen. Meillä on Schengen-järjestelmä, jossa kaikki maat ei ole vielä tulleet mukaan, että meillä on kyllä tämmöisiä niin kuin asteittaisen integraation malleja, mutta totta kai niin kuin edellisessä puheenvuorossa hyvin tuli ilmi, niin totta kai tämä täysjäsenyys on semmoinen yksi niin kuin hyvin
ja osallistuminen äänestyksiin on niin kuin yksi kyllä sellainen keskeinen taitekohta, että sitä ei pidä mitenkään väheksyä. No entä Heli, koska tässä nousi esiin myös, että toisaalta hakijamailta vaaditaankin niin kuin määrättyjä asioita myös ulkopoliittisten päätösten suhteen ja erityisesti siitä, että olisivat EUn kanssa samassa linjassa, niin onko sillä saralla, ulkopoliittisen yhteistyön saralla jotain, missä hakijamaat pääsevät jo mukaan jollain tavalla ja jollain tavallahan he siis osallistuvat, koska yhtenäistävät näitä ulkopoliittisia linjojaan, eikö vain? Joo, tämä on tosi tärkeä kysymys ja korostunut Venäjän hyökkäyssodan jälkeen, että kun se momentum siellä laajentumisen uuden etenemisen, jos siitä, tai uuden vaiheen, niin kuin aiemmin sanoin, se momentum ja se syy siellä taustalla on tämä Euroopan muuttunut turvallisuustilanne ja se tavallaan lähtöpiste sille oli se Venäjän hyökkäyssota, niin se korostuu, että hakijamaiden tulee olla linjassa EUn ulkopoliittisten linjausten kanssa ja meidän pitää olla yhtenäisiä, antaa yhtenäinen viesti etenkin liittyen näihin muun muassa Venäjän sanktioihin, mitä EUlla on voimassa. Ja kyllä tämä on muuttunut keskeiseksi kysymykseksi myös laajentumispolitiikassa, että sitä katsellaan ja tarkastellaan entistä tarkemmin, että nämä hakijamaat on linjassa EUn linjausten kanssa. Ja vaan sillä tavalla meidän laajennetusta unionista sit tulevaisuudessa tulee vahvempi toimia myös globaalisti, että ollaan ulkopolitiikassa yhtenäisiä. Ja yksi, mitä tässä tehdään jo nyt kasvaneessa määrin, niin nämä hakijamaat, poliittista vuoropuhelua on lisätty paljon EUn ja näiden hakijamaiden välillä ja eri tavoin. Esimerkiksi hakijamaiden ulkoministerit kutsutaan nyt aika lailla epäsäännöllisesti yhteisiin kokouksiin EUn ulkoasianneuvostojen sivuilla ja tämä tapahtuu Länsi-Balkanin maiden kanssa. Esimerkiksi nyt just marraskuun ulkoasianneuvoston sivulla he kokoontuivat siellä EUn ulkoministerien kanssa ja tämmöinen varmasti tulee tiivistymään ja Suomikin tietysti näkee, että se on erittäin hyödyllistä ja se pitää tavallaan tuoda osaksi tätä kokonaisuutta. Aivan, että se on ainakin yksi tapa tuoda mukaan jo ennen jäsenyyttä, mutta todella tapa, joka myös niin kuin liittää heidät sitten näihin vaatimuksiin, eli pyrkimykseen saada yhteinen linja ulkopolitiikassa. No siirrytään sitten näihin muihin vaatimuksiin vähän tarkemmin, eli että jos EUn jäseneksi haluaa, niin tässä on jo tullut mainittua moneen kertaan, mutta mennään vähän syvemmälle siihen, että mitä EU sitten haluaa näiltä mailta. Että Tyyne viittasit Kööpenhaminan kriteereihin, mutta mitä nyt oikeastaan, siis suomalainen kuulija tässä miettii, että siis onko Ukraina esimerkiksi, milloin Ukraina voi olla valmis EU-jäsenelle, mitä siinä oikein vaaditaan ennen tätä? Jokohan tämä nyt kuuluu. Kysehän on siis nimenomaan näistä 35 neuvotteluluvusta, jotka kattaa hyvin kattavasti eri politiikan osa-alueita. Keskeisimpänä ja näistä aloitetaan ja näihin lopetetaan nämä tämmöiset fundamentaalit neuvottelukohdat, jotka liittyy siis oikeusvaltioperiaatteen toteutumiseen ja tämän kaltaisiin asioihin. Esimerkiksi Ukrainan kohdalla siis keskeinen asia on se, että oikeuslaitos toimii vapaasti, että viranomaisten toiminta perustuu lakiin, että keskeisimmät valtion instituutiot, niiden välillä on selkeä työnjako, että ne ovat demokraattisesti valvottuja, että niiden toimintaa määrittää siis laki ja että kansalaiset voivat vaikuttaa myös päätöksentekoon demokraattisesti. Mitä sitten näissä muissa luvuissa neuvotellaan, niin siellä on tietysti sitten juuri sen kaltaisia asioita kuin nämä talouteen liittyvät asiat, ympäristöpolitiikkaan liittyvät asiat, energiaan liittyvät asiat,
koulutus, raja-asiat, siis yksinkertaisesti kaikki ne asiat, joissa Euroopan unionissa jo tehdään yhteistyötä, jossa valtiot ovat integroituneet, eli kaikkiin näihin yhteistyön muotoihin pitäisi sitten päästä mukaan. Ja näille hakijamaille se tarkoittaa siis yksinkertaisesti paljon lainsäädäntötyötä, täytyy saada hyväksyttyä suuri määrä uutta lainsäädäntöä, muokattua olemassa olevaa lainsäädäntöä. Sitten se lainsäädäntö pitää saada toimeenpantua eri hallinnon tasoilla, ei pelkästään keskushallinnossa, vaan myös alueilla ja paikallisesti. Sitten kyse on siitä, että esimerkiksi taloudessa yritykset, tuotantolaitokset alkavat noudattaa näitä uusia standardeja ja normeja, jotta niiden tuottamat palvelut ja tuotteet voivat matkustaa EU:ssa osana sisämarkkinoita. Sitten kyse on tietysti monessa tapauksessa sen kaltaista asioista, kuten korruption kitkemisestä, mikä Ukrainan kohdalla on tietysti paljon keskustelussa oleva asia. Sen takia Ukrainassa on vaikkapa perustettu koko joukko uusia laitoksia tai valtion instituutioita, jotka pyrkivät kitkemään korruptiota, koska katsotaan, että ne on sen kaltaiset rikollisuuden tutkintaan ja rikosten käsittelyyn liittyvät instituutiot, jotka meillä vaikka on EU-maissa, eivät Ukrainan tapauksessa riitä. Eli tämän kaltaisista asioista käytännössä on kyse. No, Tyyne, sä luettelit aika paljon näitä teknisiä vaatimuksia, mutta Timo, miltä tämä kuulostaa, kun sä seuraat tätä julkista keskustelua hyvin paljon? Kaikkiin teknisiin vaatimuksiin siinä harvoin mennään sisälle, mutta paljonkin näiden maiden maineeseen ja muihin poliittisiin kysymyksiin niihin liittyen, että mitä muita vaatimuksia oikeastaan tästä näkökulmasta tai siis mitä oikeastaan näiden maiden tarvisi tehdä muuta kuin vain täyttää ne kriteerit, jotta saisi tällaisen yleisen kansalaismielipiteen kääntymään laajentumisen puolelle? No tietysti kyllä ne kriteerit on siinä mielessä niin kuin jotenkin teknisessä mielessä selviä, että ne koskee tosiaan oikeusvaltioperiaatteen toteutumista, demokratian toteutumista, mutta sitten toisaalta näitä taloudellisia seikkoja. Ehkä vielä korostaisin erityisesti sitä, että kun puhutaan ikään kuin esimerkiksi Ukrainan ja Moldovan tapauksessa entisistä Neuvostoliiton maista, niin siellä kuten 2004 itälaajenemisen kohdalla nähtiin, niin se iso taloudellinen haaste liittyy sen hyvin vahvan niin kuin valtiovetoisen talousjärjestelmän muuttamiseen tämmöiseen niin kuin kilpailuun perustuvaan niin kuin hajautettuun järjestelmään. Esimerkiksi niin kuin Ukrainassakin sen talous on hyvin tämmöinen oligarkkivetoinen, siellä on isoja niin kuin ikään kuin vanhoja valtionyhtiöitä ja sitten sen järjestelmän niin kuin purkaminen, niin se on niin kuin hyvin erityyppinen haaste kuin mitä sitten vaikka Suomella tai Itävallalla oli aikoinaan. Eli niin kuin, tavallaan ne haasteet ja vaatimukset tosiaan ne on tavallaan muodollisia, mutta sitten ne menee hyvin syvälle sen talousjärjestelmän rakenteisiin ja perustoihin ja näin edelleen. Ja on totta, että sitten niin kuin kansalaismielipiteen totta kai pitää olla positiivinen tätä niin kuin laajentumista kohtaan. Se on keskeinen edellytys, koska jäsenvaltion on totta kai haettava demokraattinen mandaatti tälle liittymiselle ja on totta kai sitten maita, joissa näin ei ole käynyt, vaikka Norja ja Islanti ja näin edelleen, jossa sitten tätä polkua ei ole valittu. Tämäkin on totta kai hyvä pitää mielessä. Se ei ole välttämättä akuutti kysymys nyt nykyisten hakijamaiden kohdalla, pois lukee ehkä Turkki, mutta että se voi niin kuin tietyissä tilanteissa totta kai myös muodostua keskeiseksi kysymykseksi, että löytyykö kansan tukea. Mutta ehkä niin kuin jotenkin korostaisin vielä ehkä nyt sitä, että kuitenkin kun kyse on demokratian jotenkin synnyttämisestä ja tuottamisesta, niin se on aina väistämättä prosessi ja se ei synny hetkessä eikä se synny pelkästään institutionaalisilla muutoksilla, että siinä on niin kuin se kansalaisyhteiskunnan ja semmoisen tietyn niin kuin avoimuuden kulttuurin ja demokraattisen kulttuurin synnyttäminen, niin se on prosessi, joka vie väistämättä aikaa ja siinä mielessä ehkä se keskeinen indikaattori on
on myöskin niin kuin yksittäisten institutionaalisten uudistusten lisäksi se, että onko se maa yleisesti menossa ikään kuin oikeaan suuntaan näissä kysymyksissä ja onko se maa niin kuin mukauttamassa itseään eurooppalaisiin standardeihin ja tämä on oikeastaan niin kuin demokratian kannalta. Mä ajattelisin, että tämä jäsenyysneuvotteluvaihe on hyvinkin niin kuin keskeinen, koska sitten kun maa on EUn jäsen, niin sitten unionilla itsellään on usein aika vähän keinoja puuttua siihen, että jos maa lähtee vetämään radikaalisti toisenlaista suuntaa, kuten vaikka Unkarin tapauksessa on nähty, niin tämä on ehkä semmoinen niin kuin se ajallinen perspektiivi ja se tavallaan tietty kärsivällisyys, joka siihen prosessiin liittyy, niin on kyllä sellainen näkökohta, joka kannattaa pitää myös mielessä. Saanko täydentää ihan ton Tyyni. verran? Tuli mieleen tuosta demokratian tukemisesta, että siinä tavallaan, niin kuin mikä sitten se Euroopan unionin rooli on, niin jollain tavallahan siinä ytimessä on löytää sieltä hakijamaista ne toimijat, jotka itse ovat siellä edistämässä demokratiaa, koska sitä on niin vaikea ulkopuolelta tukea, niin tavallaan ytimessä on se, että etsitään mitä ovat ne paikalliset voimat, toimijat, prosessit, jotka demokratiaa rakentaa. Ja sitten tuetaan niitä, luodaan niille uskottavuutta, esimerkiksi uskottavan EU-jäsenyysnäkymän tarjoamalla sen näkymän sillä tavalla, että siihen ei liity mitään kysymyksiä, jolloin näiden toimijoiden on helppo perustella sitä toimintaansa. Aivan. Siis ajattelin just, että jatketaan tällä linjalla ja Heli, sulle esittäisin just sen kysymyksen, että aloitetaan kierros siitä, että miten näitä prosesseja, maiden sisäisiä kehitysprosesseja voidaan tukea. Ja toi Tyynen pointti oli tosi hyvä, että kansalaisyhteiskunnan, demokratian niin kuin äänitorvien tukeminen on yksi ja mitä muita toimijoita niin kuin näissä hakijamaissa on, joita pitää tukea ja miten nyt jäsenmaat ja EU voivat tukea näitä hakijamaita ja näitä EU-myönteisiä voimia siellä, niin siirtäisin kysymyksen sinulle. Joo, ja oikeastaan nappaan kiinni tuosta, mitä Timo sanoi, että se prosessi itsessään on arvokas, että puhutaan siitä laajentumispolitiikan transformatiivisesta voimasta, että kun se prosessi läpikäydään, niin se on niin monisyinen ja moniulotteinen, että se itsessään niin kuin tekee suuren muutoksen, joka valmistaa sitten siihen EU-jäsenyyteen. Ja sitä monin tavoin EU tukee näiden hakijamaiden edistymistä näissä kriteereissä ja niin kuin sen hyvän hallintotavan eri muodoissa ja sitä tuetaan erilaisten tukiohjelmien kautta ja sitten tällaisilla ihan käytännönläheisillä virastojen välisillä yhteistyöhankkeilla, joissa Suomikin on erittäin aktiivinen. Tällaiset EUn Twinning- ja TAIEX-instrumentit on siitä hyvä ja toimiva esimerkki, että vähän niin kuin jokaisella näiden vaadittujen uudistusten sektoreilla virastot tulevat yhteen ja tavallaan niin kuin vaihtavat keskenään kokemuksia ja EU-jäsenmaassa toimiva virasto antaa sitä omaa osaamistaan hakijamaassa toimivalle virastolle. Tämä on yksi esimerkki. Sitten tämän vuoden komission laajentumispaketissa Länsi-Balkanille esitetään tällaista uutta kasvusuunnitelmaa, jossa esitetään erilaisia keinoja, millä voitaisiin nopeammin tuoda Länsi-Balkanin maat niin kuin EUn sisämarkkinoille asteittain. Tällaisiakin keinoja esitetään ja Moldovalla, Ukrainalla ja Georgialla on näiden assosiaatiosopimuksiin perustuvat tämmöiset laaja-alaiset kauppasopimukset, joiden pohjalta heillä on se polku lähestyä sisämarkkinoita. Ja siellä jo tehdään paljon, Timo viittasi aiemmin näihin, esimerkiksi roaming-maksujen osalta on tehty nyt ihan viime aikoina ja muita tämmöisiä käytännön kysymyksiä, mutta se on oikeastaan se niin kuin sen prosessin sydän, että se on monin tavoin auttaa näitä hakijamaita siinä isossa muutoksessa. Joo, mä ajattelin, mutta oliko sulla Timo tuohon kommentti, mutta mä ajattelin Tyyne sulta sitten kysyä tähän liittyen, että viittasit siis näihin, miten me voidaan tukea tällaisia
demokratiavoimia ja muita näissä maissa, mutta näissä hakijamaissa on myös monia konflikteja, sanotaan ihan suoraan, ja monessa näistä hakijamaista on nyt jo EUn kriisinhallintamissio. Niin miten näet tällaisen kriisinhallintamissioiden roolin, ja tiedän, että olet tutkinut myös paljon EUn yhteistä turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa, eli näetkö sä tällä työkalupakilla jotain roolia juuri niin kuin näiden hakijamaiden tukemisessa, erityisesti kun kyse ei ole vain teknisistä lainsäädäntöuudistuksista, vaan myös erilaisista rajakysymyksistä esimerkiksi? Kyllä ehdottomasti näillä kriisinhallintaoperaatioilla voi olla rooli tämän laajentumisprosessin tukemisessa. Se, että esimerkiksi Ukrainasta EUAM-operaatio eli neuvonanto-operaatio on jo tehnyt kohta 10 vuoden ajan siellä töitä siviiliturvallisuussektorin reformin parissa, on kehitetty raja, tulli, poliisitoimintaa läpinäkyvämmäksi, kansalaisten näkökulmasta hyväksyttävämmäksi ja legitiimemmäksi. Sitten mitä tulee turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaan, niin jollain tavalla Ukraina on tietysti siitä hyvä esimerkki, että myös tämmöiset puolustuspolitiikan työkalut jollain tavalla linkittyykin EUn laajentumiseen, koska tietysti se tuki, mitä Euroopan rauhanrahaston avulla tällä hetkellä mahdollistaa Ukrainalle, on keskeisessä roolissa siinä, että Ukrainasta voi joskus tulla Euroopan unionin jäsen, jossa pystyy säilyttämään itsenäisyytensä ja sillä tavalla eurooppalaisen suuntansa. Eli kyllä näen, että tässä turvallisuus- ja puolustuspolitiikka liittyy EUn laajentumispolitiikkaan hyvin keskeisesti. Sitten mitä tulee näihin jäätyneisiin konflikteihin, muihin konfliktitekijöihin naapurustossa, niin jollain tavalla siinäkin kaipaisin nimenomaan tämmöistä kokonaisvaltaista lähestymistapaa, jossa osana laajentumispolitiikkaa jo koko ajan tämän liittymisprosessin aikana hyvin varhaisessa vaiheessa pyritään huomioimaan niitä mahdollisia ongelmia, joita sellaiset asiat kuten Transnistrian separatistialue tai Georgiassa Abhasia ja Etelä-Ossetia, yksinkertaisesti millä tavalla etsimään ratkaisua siihen, millä tavalla näihin jäätyneisiin konflikteihin voidaan suhtautua osana tätä laajentumista. Jollain tavalla tämmöinen, olen itse ajatellut tätä, niin kuin näihin ongelmiin on suhtauduttu vähän sillä tavalla, että antaa niiden olla ja keskitytään nyt tähän liittymisprosessiin. Kun samaan aikaan eihän voi käydä niin, että Moldova esimerkiksi uudistaa muuten omaa valtiotaan, mutta Transnistria jää jotenkin täysin tästä kehityksestä ulkopuoliseksi, jos ajatellaan, että sitten kuitenkin koko Moldova liittyy Euroopan unioniin. Eli jollain tavalla tässä kyllä näen, että nimenomaan näihin jäätyneisiin konflikteihin olisi kiinnitettävä huomiota jo aikaisemmassa vaiheessa ja käytettävä niitä työkaluja, joita Euroopan unionilla on myös näihin konflikteihin ja kriiseihin puuttumisessa. Tähän ehkä lisäyksenä sellainen huomio, että tietysti Länsi-Balkanilla yksi pitkäaikainen polttopiste on Serbian ja Kosovon väliset suhteet, ja ne on osa, niiden ratkaiseminen ja Serbian ja Kosovon suhteiden normalisointi on osa molempien niiden maiden sitä EU-jäsenyyspolkua myös, mutta se varmasti niin kuin, se näyttäytyy vähän eri tavoin, että tällä hetkellä se on sillä tavalla, että se on niin kuin osa Serbian sitä laajentumispolkua siellä loppuvaiheessa, että he eivät voi liittyä ennen kuin tämä Kosovon kysymys on ratkaistu, ja sitten taas Kosovon tapauksessa se on niin kuin he ovat ihan tämän polun alkuvaiheessa, että ovat vähän eri vaiheessa myös siinä EU-jäsenyyspolulla, mutta se on esimerkki sellaisesta, missä tämä alueellinen kysymys on otettu mukaan tähän laajentumispolitiikan polkuun. Siis todellakin olemme niin kuin hyvin vaikeilla alueilla nyt, mitä tulee laajentumispolitiikkaan, koska nämä monella maalla on joko näitä kahdenkeskisiä ongelmia, kuten Makedonialla nyt, Pohjois-Makedonialla, unohdan aina tämän uuden nimen, Pohjois-Makedonialla on Bulgarian kanssa, eli siinä on tällainen niin kuin, naapuruusongelma jäsenvaltion kanssa, että asiat ei etene niin nopeasti tällä hetkellä neuvottelupöydässä, ja sitten taas
toisaalla on niin kuin ratkaisemattomia aluekysymyksiä, niin tämä tuo meidät siis tähän EU-hun itseensä, että miten EUn päätöksentekojärjestelmä on valmis tällaiseen soppaan? Olemmeko me valmiita, Timo, käymään niin kuin vaikeitakin keskusteluja 27 nykyisen jäsenvaltion kesken vaikeista ulkopoliittisista kysymyksistä? Ymmärtääkseni siis esimerkiksi YK:n yleiskokouksessa ei saatu yhteistä mielipidettä esimerkiksi Nagorno-Karabahin tilanteesta, eli että 27 on hyvin vaikea löytää se yhteinen linja esimerkiksi just näistä jäätyneistä konflikteista, joihin Tyyne viittasi. Että tarvitaanko jonkinlaista ulkopoliittisen päätöksenteonkin uudistamista ennen kuin tämä prosessi oikeasti voi mennä eteenpäin, ja minkälainen tämä EUn sisäinen uudistusprosessi voisi olla, jotta päätöksistä tulisi nopeampia ja niin edelleen. Joo, no ensinnäkin on siis, pitää vielä kerran korostaa, että ulkopolitiikka on tosiaan sellainen alue, joka on tämmöisen hyvin vahvan yksimielisyyslukon takana ja monesti EUn ulkopoliittista toimintakykyä on estänyt se, että on yksittäisiä maita, jotka haluaa sitten käyttää niin kuin de facto veto-oikeuttaan estääkseen jonkun päätöslauselman. Jonkin verran nyt on ollut tutkimusta itse asiassa tai tutkimuspiireissä puhetta siitä, että mitkä olisi sellaisia alueita, missä periaatteessa voisi edetä niin kuin toissijaisen lainsäädännön keinoin, eli mennä määräenemmistöpäätöksellä, mutta sitten kyllä se niin kuin kova ulkopoliittinen toimintakyky, niin kyllä se melkein vaatisi sitten tällaisia niin kuin perussopimustason uudistuksia siihen, että ulkopolitiikka siirtyisi enemmän normaalin politiikan suuntaan. No tässä on sitten niin kuin monta näkökulmaa, että onko tämä hyvä vai huono asia. Mä sanoisin, että Suomen kannalta, koska Suomen ulkopolitiikka nyt käsittääkseni on, tai ei tule ainakaan yhtään keissiä mieleen, missä Suomen kanta olisi lähtenyt eriytymään EUn näistä julkilausumista, niin se Suomen kannalta se ei ole välttämättä suuri ongelma, että me siirryttäisiin tämmöiseen määräenemmistöpäätökseen. Sitten ehkä Baltian näkökulmasta, niin mitä heidän kanssaan on käynyt keskusteluja, niin sitten siellä on ehkä jonkin verran epäilyjä siitä, että kun he ovat esimerkiksi Venäjän suhteen olleet omasta mielestään oikeassa tietyissä kysymyksissä, että voisiko tässä tämä EUn yhteinen linja jollain tavalla ajaa sitten heille tärkeiden asioiden yli. Ja siellä ehkä tämä joissain maissa tätä katsotaan hieman eri näkökulmasta tätä määräenemmistöpäätökseenkin siirtymistä. Sitten toisaalta taas on niin, että jos me tehtäisiin määräenemmistöpäätöksellä ulkopoliittisia linjauksia, niin se tarjoaisi tietyllä tavalla myös keinon niin kuin mennä sen yhteisen päätöksen taakse ja sanoa, että ei me voitu mitään, että tässä on, jos on joku tämmöinen yksittäinen kiista jonkun maan kanssa. Mutta että on vaikea sanoa, että sitten näitä suuria reformeja, että voidaanko niitä tehdä näiden perussopimusten ulkopuolella. Nyt Suomen tämänhetkisen hallitusohjelman muotoilu oli siinä aika varovainen, että Suomikin suhtautuu aika varovaisesti sitten tämän yksimielisyyden ikään kuin siitä luopumiseen. Oikeastaan pakotepolitiikka oli listattu ainoaksi asiaksi, missä Suomi haluaisi liikkua tähän määräenemmistöpäätöksen suuntaan, mutta sitten mä uskon, että jos tästä kysymyksestä tulee aidosti niin kuin akuutti ja se on semmoinen, joka vaaditaan, että tämä prosessi menee eteenpäin, niin en usko, että Suomikaan siinä sit viime kädessä asettuu vastaan, mutta tämän tyyppisiä kysymyksiä siihen sisältyy. Ja se ei ole siis vaan sitten ulkopolitiikka, mitä tässä täytyy pohtia tietysti sitten näiden uudistusten kanssa. Eli että kuten sanottua, niin ei ole mitään yhtenäisyyttä siitä, että miten tätä ulkopoliittista päätöksentekoa uudistettaisiin, jos sitä pitäisi uudistaa, mutta mitä muita uudistuksia EUlta vielä vaaditaan. Tämä on ehkä se viimeinen kysymys, jonka haluan teille kaikille esittää ennen kuin siirrytään ja kysytään, että onko tuolla yleisössä kysymyksiä, mutta me ollaan käyty nyt läpi tätä
laajentumiskeskustelua siitä näkökulmasta myös, mitä niin kuin vaaditaan hakijamailta ja missä nyt tässä prosessissa ollaan menossa, mutta kuten ollaan sanottu, niin ollaan unelmatapauksessa siirtymässä 27 jäsenvaltion unionista 36 jäsenvaltion unioniin, niin tämä vaatii melkoista pähkäilyä varmaan monella politiikka-alalla, ja jos me tehdään tämä kierros niin, että Timo saa vastata viimeiseksi, niin, mutta onko näistä uudistuksista jo ulkoministeriössä keskustelua, että mitä EU-uudistuksia vaaditaan ennen tätä laajentumisprosessia? No kommentoiden tuohon ulkopolitiikan päätöksenteon tehokkuuteen, niin se on kyllä Suomelle selkeä prioriteetti, että se tehokkuus ja yhtenäisyys säilytetään jatkossakin ja sen tärkeys tietysti nähdään ja se on hyvin keskeistä. Ja sitten on selvää, että tässä käynnistyy samanaikaisesti vähän niin kuin 2 prosessia, että laajentuminen ikään kuin kokee tämmöisen uudelleen, että siirrytään uuteen vaiheeseen ja samanaikaisesti sitten pitää käynnistää keskustelu näistä unionin sisäisistä uudistuksista ja ne tulee olemaan sitten varmasti moninaisia ja se keskustelu tavallaan on vasta käynnistymässä, että siihen saadaan sitten viitteitä varmasti myös komission suunnalta ensi vuoden puolella ja näin, mutta siihen liittyy monia kysymyksiä. Jos unioniin liittyy suuria uusia jäsenmaita, niin ihan unionin budjetista eri politiikkasektoreille hyvin laajasti koheesiopolitiikkaan, maatalouspolitiikkaan, ulkopoliittiseen päätöksentekoon, kaikkiin näihin. Ja tosiaan nämä menee tässä nyt vähän käsi kädessä nämä keskustelut, kun mennään eteenpäin. Tyyne, oliko sulla näitä ideoita jotain tuolla sun tutkimuksissa, että mitä siltä EUlta vaaditaan? No mä luulen kyllä, että ne on aika tyhjentävästi tässä jo tänään käsitelty, että mä ehkä voin säästää aikaa ja tarjota puheenvuoroa eteenpäin. Mulla ehkä, jos nyt jotain voi korostaa, niin ehkä tietysti se, tai jos säästän ne kaikista, tiedän, että Timo varmaan aikoo kertoa, mä en mene niihin, mutta mä täydennän etukäteen sun puheenvuoroa sanomalla, että tietysti yksi semmoinen asia, mihin näiden niin kuin reformien, EUn sisäisten reformien lisäksi varmaan on syytä kiinnittää huomiota on se, että mitä jos nämä unionin tulevaisuudessa liittyvät maat sitten peruuttavatkin kehityksessään, niin mitä voidaan tehdä siinä tapauksessa, että meillä on Unkarin ja Puolan kaltaisia jäsenmaita tulevaisuudessa? Tarvitaanko lisää jotain semmoisia työkaluja, joilla kannustetaan unioniin jo liittyviä maita kehittämään oikeusvaltioperiaatteen toteutumista tai demokratian toteutumista tai yksinkertaisesti ihmisoikeuksien toteutumista näissä jäsenmaissa. Tämä on varmaan sellainen keskustelu, johon jossain kohtaa on syytä palata. Eli tässä täkyy myös Timolle, että saataisiko tuollainen läpi vielä jossain tai uudessa EU-perussopimuksessa, mutta todellakin jätin kysymyksen viimeiseksi sinulle, koska ajattelin, että voitko vähän avata vielä tarkemmin just näitä budjettikysymyksiä, rahakysymyksiä, institutionaalisia rakenteita, koska näitä kaikkia täytyy ajatella, kun tätä laajentumista ajattelee. No ensinnäkin mä sanoisin, että yleisesti EU:ssa meillä on nyt aika paljon keskustelua siitä, että mihin suuntaan tätä EU-rahan käyttöä pitää viedä. Ja näkisin, että musta se näkyy jo jonkin verran edellisen rahoituskehyksen alla, mutta mä luulen, että se alkaa lisääntymään, kun me alkaa kasvamaan erityisesti vihreän siirtymän investointitarpeet, niin siirrytäänkö myös EU-budjetissa enemmän siihen suuntaan, että lähdetään rahoittamaan niin kuin uudenlaista innovaatiopolitiikkaa, selkeästi EU-tason investointeja tutkimukseen, tuotekehitykseen, poispäin tämmöisessä niin kuin klassisesta koheesio- tai aluepoliittisesta rahoituksesta. Ja tämä on niin kuin se, joka tapauksessa se kysymys, joka meillä on edessämme. Ja kun tämä sitten yhdistyy totta kai tähän laajentumiskysymykseen, niin sitten tulee niin kuin ikään kuin balanssointia sen kanssa, että mikä on aluepolitiikan ja sitten tämmöisen teollisuuspolitiikan tai innovaatiopolitiikan suhde, mikä on meidän kanta EU-budjetin kasvattamiseen, jos näitä merkittävästi
niin kuin köyhempiä jäsenmaita tulee mukaan. No sitten maatalouspolitiikka on hyvin erityinen ala, koska siinä varsinkin Ukrainan mukaantulo tekisi tästä nykyisestä CAP-järjestelmästä aivan liian kalliin. Se vaatii varmastikin reformia. Mennäänkö enemmän siihen suuntaan, että esimerkiksi sallitaan se, että kansallisesti sitten maksetaan jotain erityistukia EU-budjetin ulkopuolelta, suostuisiko maat siihen ja tämän tyyppisiä keskusteluja. No sitten meillä on tietysti päätöksenteon rakenteet, eli parlamentin rakenteen paikkamäärien muutokset, komissaarien määrä, varsinkin jos hyvin monta maata tulee, se on sellainen kysymys, josta on puhuttu pitkään. Ja sitten myöskin nämä niin kuin monet muut niin kuin yksittäiset alueet, mutta nämä on varmaan ne tärkeimmät, joista tällä hetkellä sitä keskustelua käydään. Kiitoksia. Haluan kiittää tässä vaiheessa nyt panelisteja oikein kovasti mielenkiintoisesta keskustelusta, mutta ajattelin, että täällä alkaa jo suuta kuivaamaan, niin siirrymme keskusteluun, mutta kiitoksia panelisteille tällä kertaa.